Kissat palaavat Suomeen ensi tammikuussa. Lahden kaupunginteatteri ja Lahden uusi kesäteatteri Laukes tuottavat yhdessä Andrew Lloyd Webberin musikaalin Cats dramatisoituna konserttiversiona. Lahden Catsissa tullaan näkemään suomalaista musiikkiteatteriosaamista parhaimmillaan. Mukana on Lahden ammattikorkeakoulun lakkautettava Mutelinjan entisiä ja nykyisiä opiskelijoita, Salpauksen Sirkuslinjan entisiä ja nykyisiä opiskelijoita sekä Markku Luuppalan johtama 16-henkinen bändi. Visuaalisesti Cats tulee olemaan aivan erilainen kuin mitä yksikään Cats tähän mennessä on ollut maailmalla. Sen sijaan musiikki tulee olemaan juuri siinä muodossa kuin Andrew Lloyd Webber sen vuonna 1981 kirjoitti. Well, my expectations, it's very hard to say at the moment, but I'm expecting exciting music, good musical direction, I'm expecting good singing, I'm expecting a great circus performance, which we have, and the combination is to make a concert version of Cats, something different, not the same as the original, and that's what's going to be really exciting. That's my expectation, that there's going to be something creative, exciting, entertaining, and enjoyable. The great challenge will be to make something that's very different from the original production, because Cats is a famous musical. Everyone knows the costumes, the makeup, the songs. So to try to do something new and fresh is going to be a challenge, but we can do it and we will. Circus is spectacle. Musical is spectacle. Join the two together and that's magic. Cats-projekti on suuri, missä yhdistetään eri taidelajeja. Ja sitten Andrew Lloyd Webberin hieno monimuotoinen musiikki saakoon niin kuin hienon tulkinnan, koska meillä on mutelaisia, eli Lahden musiikkiteatteriopiskelijoita alun perin ja vieläkin opiskelevia ja sitten valmistuneita mukana iso kasa, jotka on taitavia ja hyviä. No sirkus, jos mä ajattelin niin kuin esimerkiksi nykymusikaaleja, missä ollaan trapetsilla ja ollaan siellä sun täällä, niin se sopii oikein hyvin tähänkin aiheeseen, koska kissathan on notkeita ja akrobaattisia eläimiä, niin ilman muuta sirkus sopii hienosti. Orkesterihan on suuri, se on 16 on se alkuperäis kokoonpano ja tämä esitetään sillä alkuperäisellä porukalla. Laukesilla on sellaista ammattitaitoa musiikkiteatterilla, että on ilo saada heitä tänne meidän teatterin seinien sisältöön. Tietysti huomioon tänä päivänä yhdistettyä, että pystytään myöskin saavuttamaan mitä isompia katsojia. Kun tämmöinen Cats-tarjous tuli, niin siihen on tarttunut. Tietääkseni musiikkiteatterin yhteistyötä ei ole. Ainakaan tässä mittakaavassa aiemmin tehty. Se on yksi maailman suosituimmista musikaaleista. Ja sanotaan näin, että se oli hyvin luontainen vaihtoehto ensimmäiseksi yhteistyötuotannoksi Lahden kaupunginteatterin kanssa, kun Laukes sitä lähti miettimään. Mehän saadaan tehdä aivan poikkeuksellinen versio, ihan ensimmäistä kertaa dramatisoitu konsertti. Ja sen oikeastaan tämän lupasaamisprosessin, ja se kun on käyty läpi, niin ne haasteet sen jälkeen on huomattavasti pienempiä. Esiintyjät, nyt kun puhutaan musiikkiteatterin ammattilaisista, niin onhan se kova seula. Cats on vaikea teos, ja me haluttiin oikeasti ihan sitä parhainta A-luokkaa. Me ei lähdetty nimien perään, vaan me mennään taitojen perään. Kyllä se hankalaa tietysti on löytää nimenomaan oikeat tyypit oikeisiin rooleihin, mutta mä uskon, että me ollaan onnistuttu varmasti oikein hyvin. Lippuja Catsin saa ostaa ympäri Suomen kaikista lippupisteen toimipisteistä, Lahden Sokokselta ja totta kai kaupunginteatterin tuolta lipun myynnistä. Ennakkolipun myynti on käynnissä ainoastaan verkossa ja sieltä saa tällä hetkellä kahteen ensimmäiseen esitykseen kaikki liput B-kategorian hinnalla. Eli tuonne elokuun loppuun asti saa pikkasen halvemmalla sen lipun, jos haluaa.